Oi. Oho, no mutta tervepä terve. Ö, a, ö, anteeksi sitten, että mulla ei ole yhtään videota, niinku pelivideota tai sellaista. Mutta mä tarvitsin tähän tietokoneeseen screen recordauksen jutun. Screen recorderi, että mä voin ottaa videota, kun mä pelaan. Kun en mä rupea millään tietokoneen verkkokameralla tai kännykällä tai millään sellaisella kuvaa. Olkaa kiltti ja auttakaa mua. Pistäkää joku niinku sellainen niinku kunnon screen recordaus tai sellainen niinku, pistäkää tuohon alas kommentteihin niinku, et, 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 et niinku joku ilmanen screen recordaus sellainen järjestelmä, että voi kuvata ja pelata samaan aikaan. Joku sellainen ilmanen, vaikka niinku pistäkää niinku joku nettisivu niinku tuo painata nappiin, sitten pääsee nettisivulle. Tai sitten niinku kirjoitatte niinku joku osoite. Ei niinku, en tarkoita talousosoitetta, vaan sitä niinku netin osoitetta, että mä voin laitata sen ilmaisen. No, te ymmärrätte mitä mä tarkoitan, mutta auttakaa mua, olkaa kiltti, please. No, niin, auttakaa mua Jouko. Pistäkää tuohon alas vaan joku kommentti, että kertoo niinku jostain screen recorder. Mä etsin sitä Google-hausta, mä pistän screen recorder, sitten mä etin kaikki, mutta kaikki jotain demoja, joilla kuvata tai 10 sekunnin pätkiä. Niin. Hyvä. Auttakaa mun. Olkaa kilttejä ja auttakaa mua. Tää on ehkä vähän turha video, mutta hällä väliä. Tarvitsee vain apua.